Olen täällä Lapin erämaassa hiihtolenkillä. Täällä on pakkasta semmonen 20 astetta. Joo, mäpä käännän niin näyttä naamankin. Joo. Tässä on hirvi mennyt tosta noin. Näkyykö ne jäljet tossa? Voisi olla, että ne näkyy. Aika heikosti näkyy näin tässä, kun on satanut tämmöistä höttölunta. Minä lähden tästä hiihtelemään ja otan samalla kuvaa jonkun verran. Saa vain nuo käsilekät. On joo, 20 on aika paljon pakkasta. Joo, nyt on käsine kädessä ja nyt minä lähden hiihtelemään tätä umpihankilatua. Vähän natisee tää lumi. Tämmöstä täällä on. Lunta on ja pakkasta. Tuossa oli sitten ketun jäljet kanssa. Ne pitää kuvata kanssa. Ei täällä muuta elukoita olekaan. Missäs ne nyt on? Tuossa ne on, joo. En tiedä miten tulee kuvan näköistä, mutta tästä se on repolainen mennyt. Ihan suora viivat on. Tämmöinen ilma on justiin Lapin matkailijoille hyvä, mikä tulee tuolta ympäri maapalloa. Niin kun on tämmöinen tykkylumi ja sitten mitä komeampi pakkanen, niin täällä voi hintoja nostaa sen mukaan. Että jos on siellä 40 astetta, niin hinnat voi kertua ainakin 2 kerroin. Joo, kun käyvät noita tähtiä katsomassa yöaikaa. Minulla on tämmönen 5 kilometriä tää latu, kun mä saan tän ihan päähän asti tehtyä. Ja tätä mä hiihtelen ainakin silloin tällöin. Sanotaan noin, kun on hyviä ilmoja, niin joka päivä. Täällä ei sitten ole näitä metsälintuja, ei ole enää monen 10 vuoteen näkynyt ollenkaan ja nyt ei enää ole jäneksiäkään. Nekin on loppunut. Ilveksen jälkiä joskus näkee ja sitten ketun jälkiä on kyllä tuo pihat täynnä. Että ne on muuttanut asumaan tuolle ihmisten lähelle nuo ketut. Minulla on tämmöiset 2,70 pitkät ja leviät sukset. Ei täällä muuten pärjää, kun ei ole muita hiihtäjiä. Että tulisi semmoinen vankka latu. Tässä on minun semmoinen talvitiekin. Minä tästä koneellakin ajan, jos on joskus tarvetta. Minä päin
tätä tämän pidemmäksi teekään, kun ei ne ihmiset tätä kuitenkaan kovin pitkään ala katselemaan.